Lämpimästi tervetuloa Anjanpellon markkinoille, arvon markkinakansa. Nyt on vuosi 2017 ja sen kunniaksi, että Suomi täyttää 100 vuotta, niin myös meidän Anjanpellon markkinoiden teemana on tänä vuonna Suomi 100 ja miten se Asikkalassa näkyy. Nyt on kuitenkin perinteiden aika, nimittäin klapin hakkuukilpailun ja voin sanoa, että näillä klapikasoilla, niin näin tuossa 2 vuotta sitten, muistaakseni 2 vuotta sitten, Juha Miedon hakkaamassa. Ja sitä näkyä on vaikea unohtaa, koska jopa huippu-urheilijalta niin tämä urakka on aika haastava ja hikeä lentää ja taisi vähän alkaa pyörryttämäänkin jo 12 minuutin loppujaksolla, mutta hyvin hanakasti hän silti maaliin pääsi silläkin kerralla. Tänään nähdään mittelössä 2 kunnanjohtajaa. Nähdään Asikkalan uusi kunnanjohtaja Rinna Ikola-Nurpakka. Sen jälkeen nähdään ilman muuta myöskin Padasjoen kunnanjohtaja Heikki Jaakkola. Vesa Koskela edustaa meillä Vanhan Vääksyn kehittämisyhdistystä. Ja 4. kilpailija on Mikko Tuomikoski. Monelle teistä varmasti tuttu Ylen toimittaja, mutta myöskin Asikkalan kesäasukas ja aika pitkä ura on tätä kesäasukas kautta takana päin. Mutta Rinna, päästän sinut puheeseen. Täällä on nyt siis Asikkalan kunnan uusi kunnanjohtaja Rinna Ikola-Nurpakka. Ja miltä Asikkala näyttää näin kesäisenä ja kauniin aurinkoisena tänään? No, tämähän näyttää aivan upealta. Täällä on väkeä koko kunta täynnä ja itse asiassa kaikki puitteet on kohdillaan, että niin suotuisa markkinapäivä kuin ikinä olla voi. Mut sitten Heikki Jaakkola, lämpimästi tervetuloa Asikkalaan Padasjoelta. Heikki on siis Padasjoen kunnanjohtaja ja voisit oikeastaan kuvailla heti kärkeen, että miten Asikkala ja Padasjoen kunnan yhteistyö toimii. Kyllä meillä toimii yhteistyö oikein hyvin. Muun muassa meillä on yhteinen sivistysjohtaja, jota melkein päivittäistä on kanssakäyminen. Ja tietysti kuntalaiset myös käyttää toinen toistensa palveluita. Että esimerkiksi padasjokelaiset käy pelaamassa golfia täällä ja asikkalalaiset käy uimahallissa padasjoen. Seuraavaksi meiltä löytyy Mikko Tuomikoski, Salonsaaren kesäasukas ja Ylen toimittaja. Hyvää päivää ja miltä näyttää toimittajan kesäloma? No se näytti oikein hyvältä, että nythän se vasta kesäkuva. Onko lomaa vielä jäljellä? Ei. No niin. Eli kesä tuli ja loma loppu, mutta kyllä täällä Asikkalassa varmasti viihtyy sen loman loppumisen jälkeenkin. Kuinka pitkään olet ollut Asikkalan kesäasukkaana? Vuodesta 64. Seuraavaksi ääneen päästetäänkin Vesa Koskela, Vanhan Vääksyn kehittämisyhdistyksen yleismies Jantunen. Juurikin näin, raskaan työntekijä. Ja mulle sanottiin, että sä olet korvaamaton Vanhan Vääksyn kehittämisyhdistyksessä. Mitä se tarkoittaa? Kasailen teuttoja ja puran niitä aina tapahtumien jälkeen. Se tarkoittaa aika fyysistä työtä selvästi. Juurikin näin, että aivothan on sitten Kolsinsaari tietysti puheenjohtajana. Muutkin puuhanaiset, Reetta Nousiainen ja muut. Tuleeko se fyysinen työ ja sen kokemus näkymään tässä klapin hakkuussa? Toivottavasti en ole 10 vuoteen klapeja kyllä hakannut, kun Juhalta saa valmiiksi pilkotus, mutta katsotaan. Vesa, onko edelleen semmoinen tunne, että kaikesta työstä Vääksyn kehittämisyhdistykselle on tässä hyötyä? Totta kai. Mitä kaikkea Vääksyn kehittämisyhdistys tekee? Järjestää tapahtumia paikallisesti, vaalii kulttuuriperintöä ja Norlinin puistoa hoitaa ja mitä muuta vielä. Aikamoinen kasa ja tänään tehtiinkin tuolla lavalla julkaistiin tämmöinen kulttuurijulkaisu, joka aidosti varmasti hyödyttää meitä kuntalaisia ja kunnan päätöksentekoa. Mutta ota ihmeessä asento, hyvä asento ja valmistaudu mittelöön. Ja sitten täällä meillä löytyy Mikko. Mitkä tunnelmat? Kyllähän tää jännää. Jännää on. Onko sulla aina mökillä näin paljon katsojia, kun sä hakkaat klapeja uuniin? Mitäs luulet?
Mä ajattelen, että toimittaja arki voisi olla helposti semmoista, että siellä on aina rivillinen ihmisiä katsomassa. Mutta valmistaudu rauhassa. Ja onko Padasjoen tunnelmat täällä onnelliset? Kyllä, olen valmistautunut huolella, tehnyt kaikkeni. Kiitoksia. Katsotaan, mihin se riittää. Onko Padasjoella sisua? Totta kai on sisua. Sisua ja sitkoa tässä tosiaan tarvitaan, koska voin taata, että hiki lentää ja klapit lentävät. En aio olla täällä välissä siinä 12 minuutin kohdalla, kun te hakkaatte näitä halkoja. Hirveiden pitäisi olla perässä. Ja turvasaappaat on jalassa, joten ei huolta, tämä on ihan turvallista. Sen verran toivon, että klapeja saattaa hiukan lentää, joten pidetään semmoinen noin 2 metrin turvaväli siihen klapin hakkuuseen. Sen pitäisi riittää oikein mainiosti. Ja meidän Lionsseja on täällä ringin ympärillä, niin tarkkailevat tilannetta. 3 metriä täältä kuuluu rinnalta. Ohjeet tiukkeni matkan varrella. Klapin hakkuusta on kysymys ja tämä klapin hakkuukisa on järjestetty säännöllisesti. 10 sekuntia, että aloitetaan. 4, 3, 2, 1, 0. Lähtö! Ja kilpailijat aloittavat aivan rivakasti. Kaikki tarttuvat kirveeseen. Homma sujuu. Nämä on aika sitkeitä nämä koivupölkyt. Ne tuppaavat olemaan varsinkin tällä, että ne on ollut ensin märkiä ja nyt ne on sitten tuossa vähän saanut kuivaa päivän auringon mittaan, niin ne on aika haastavia, hakattavia. Se tuppaa olemaan alus aina vaikeaa ja sitten se pikkuhiljaa helpottuu, kun mennään pidemmälle ja alkaa näyttämään siltä, että homma hoituu. Täältä löytyy yleisöstä tämmönen onnellisen näköinen seuraaja. Miltä tämä näyttää? Itse kun haluaisit olla klapeja kyttämässä, kerropa ihmisten nimi, niin ehkä toinen joku päivä vielä toteutuu. Niin, työpaikalta, koska päivän kohokohdassa onkin kysymys. Nyt on 12 minuutin haastekisa menossa täällä klapin hakkuussa ja myöhemmin tänään päästään seuraamaan muun muassa vesijärvikolppia ja kaikenlaisia aktiviteetteja markkinapaikalla. Tämä on aina perinteinen kilpailu ja tämä on joka vuosi järjestetään kutsukilpailuna täällä Anjantelon markkinoilla tähän samaan kellon lyömään. Tuolarit keskittyvät työhönsä, eli tässä arvostellaan muun muassa klapien määrää, pilkontatekniikkaa, työturvallisuutta, klapipinojen laatua ja pinoamista. Ja on olemassa ikähyvitystä ja on olemassa sukupuolihyvitystä ja sitten prosentit muutetaan pisteiksi ja katsotaan, että kuka niillä on voittaja. Niin, mutta nyt se menee jo. Mitä kannustin huutoja? Tässä selkeästi nyt tarvitaan semmoista reisakkaa asennetta. Lähtisikö täältä rivistä kannustin huuto? Sieltä lähtee. Rinta saa valtavia kannustuksia. Eikö anta aplodeja rohkeille kannustajille? Nyt heräsi Heikin kannustin joukot. Menee naapuripuolelle kannustusta. Heikki on Padasjoen kunnan johtaja ja tässä on menossa tämmöinen kuntien välinen mittelö samaan aikaan. Enemmänkin kyse on kuitenkin yhteistyöstä, kun Padasjoesta ja Asikkalasta puhutaan. Joo, Heikki lupasi tehdä mullekin näitä. Ja Heikki on luvannut tehdä myös rinnalle klapeja tänään, että odotan sitä yhteistyön osoitusta ilolla. Kuka olet? Anneli Jukola, oletko Asikkalasta? Miltä klapikisa näyttää? Vai onko jo vähän ilkkumisen makua, että nyt sitten tsemppi päälle?
tsemppiä täältä selvästi. Hyvä Heikki! Ja seuraavaksi aplodit ansaitsee varmastikin Vesa. Hyvältähän se näyttää, niin kuin lupaus oli. Ja sitten aplodit täältä Heikille. Ja aplodit myöskin Asikkalan uudelle kunnanjohtajalle Pinnalle. Hyvä ryhmä, hyvä! Tämä kilpailu on siis vuosittainen ja järjestetään perinteisesti Aniopelon markkinoilla. Muistan tuossa 2 vuotta sitten, kun hakkaamassa oli muun muassa Miedon Juha. Ja vaikka kova urheilija onkin, niin kyllä siinä hikikarpalot nousi ja selkeästi oli haastettakin myös pelissä. Joten jokainen aplodi ja kannustus on varmastikin tarpeen tässä kohtaa. Tässä kilpailussa arvostellaan paitsi lajien määrää, mutta myös kilpailutekniikkaa ja työturvallisuutta. Puolet ajasta on kulunut. 6 minuuttia on mennyt. Kuvitelkaa, miten pitkältä ajalta 6 minuuttia voi tuntua. Se kääntyy nyt kuulkaa voiton puolelle. Ja ei hätää, jos päässä on ajatus, että mitä meni lupaamaan, niin tää on kutsukilpailu ja tähän harvoin pääsee kahdesti, joten varmasti katumukselle ei ole tilaa. Ketä kannustetaan seuraavaksi ja kuka saa seuraavat aplodit? Tsemppiä tulee ja aika tasaisesti joka ihmiselle. Ja jokainen on sen taatusti ansainnut, siellä pinot alkaa nousemaan. Ja kuten huomaatte, niin tekniikka on vähän erilainen jokaisella. Että osa heittää paljonkin halkoja tuonne alas klapeja ja sitten vasta pinoaa ja osa sitten pinoaa yhtenään. Ja pinoaminen on tietenkin hyvä hetki myös hengähtää, eli teknisesti sitä kannattaa sitten hyödyntää. No se voi taata, että vaikka meillä Asikkalassa on hyvät kuntosalipalvelut, niin sitä ei tarvitse tänään hyödyntää. Niin joo. Täällä kysellään ennakkosuosikkia. Kuka on meidän ennakkosuosikki? Rinna saa aika kovia kannustuksia, kun se joku sitten täällä laidalla. Onko muita ennakkosuosikkeja? Kaikki on ennakkosuosikkeja. Hyvin tasaisessa merkeissä mennään. Ja kuten sanoin tuossa aluksi, niin tämä on enemmänkin yhteistyötä edistävä ja yhdistävä kilpailu kuin erittelevä. Ja Padasjoen kunnan johtaja Heikki on luvannut myös auttaa Asikkalan kuntaa tässä hakkaustehtävässä. Ja innolla odottelemme, milloin sen hetken vuoro tulee. Onpa isi hyvä. Hiukan reilu 5 minuuttia on jäljellä. Eli nyt alkaa se loppukiri. Toki vielä aika pitkä sellainen. Kuinka monen mielestä yleisöstä, niin tämä on helppo kilpailu. Nostakaapa kätenne ylös. Aika rohkeita käsiä nousee. Ei hätää, täällä on Yle paikalla, niin me kirjataan joka ikinen teistä ylös ja mietitään ensi kerralla, kun kutsutaan osallistuja. Täältä nousi peräti 2 kättä täältä läheltä. 2 kättä nousi Urajärven suunnalta, joten kannattaa tarkkailla siellä kylän toimijoita. Kyse ei ole ruudin keksimisestä, vaan aika lailla silkasta voimasta ja tekniikasta myös osittain. Klapihakku on monelle arkipäivää ja edelleenkin Asikkalassa on melkoinen määrä esimerkiksi puulämmitteisiä.
asuintaloja, muun muassa vapaa-ajan asukkaille ja toki myös ympärivuotisessa käytössä. Hyvä iskä! Oppa isisä vankaa! Ja nopee! Vaivan pölkyt on lahjoittanut Renpaja Oy, joka myös varmasti ansaitsee aplodinsa tässä kilpailussa, koska ilman pölkkyjä me ei täällä mitään hakattaisi. Nyt on kannustuksen aika. 3 minuuttia jäljellä tätä kilpailua ja aika monta minuuttia takana. 3 minuuttia. Otetaanko semmoinen jatkuva aplodi ja taputus? Alkaisiko täältä? Hyvä! Nyt on hyvä tempo. Enna! Kannustusta riittää. Sitten vedetään syvä henkeä ja jännitetään vielä reilu minuutti. Tässä alkaa aina loppukuriksi vaihtua tämä kilpailu ja selviää Klappineuvos 2017. Ja niille, jotka on tullut ihan vastikään seuraamaan kilpailua, niin pelkkä pinon korkeus. Jos heitin kohdalla. Heikki, toki vielä aika kauas. Pitäisikö Heikki käydä viemässä vielä lähemmäs? Se oli taktista, jätti kauas, että mulla menee aikaa. Minuutti jäljellä. Aika lailla minuutti jäljellä. Aloitetaan sitten loppuaskelma yhdessä. 45 sekuntia. Nyt on aika painaa täysiä ja kannustaa täysiä, koska nyt on se hetki, kun voi tehdä vielä ratkaisevia siirtoja. 1,5 minuuttia. Ei! 20 sekuntia jäljellä. Taistelkaa, muistakaa työturvallisuus. 10. 5, 4, 3, aplodeja, 1, 0! Ja kirveet kiinni! Eikä anneta raikuvat aplodit kaikille yhtä aikaa. Tää oli rankka suoritus, 12 minuuttia yhtä soittoa. Ja sitten päästetään tuomaristo suorittamaan tätä omaa tehtävänsä, mutta älkääpä karatko mihinkään. Mun on pakko kysyä täällä, että miltä tää tuntuu? Yllättävän rankkaa. Ei tätä ole ennen niin kuin nopeudella tehnyt. Se on aivan totta. Sitä tulee mökillä varmaan vähän otettua lepiä väliin ja sit jatkettua. Miltä tuntui, Vesa? Kyllähän siinä hiki tulee. Hyvältä tuntuu. Miten sulla oli aivan mahtavat kannustinjoukot täällä? Taisi olla ainakin perhe paikalla. Lämmittikö se autoko tässä matkaamisessa? Totta kai se lämmittää mieltä. Varmasti. Toivottavasti ei lämmittänyt muuta, koska täällä on aika lämmin jo valmiiksi. Se voi olla hyvä. Mut kiitoksia upeille kannustinjoukoille. Eikö anneta aplodeja? Meinaisikö tulla kuntien välinen taistelu? No meinasahan tulla, mutta hyvällä yhteistyöllä siitäkin selvittiin. Se on aivan totta. Ehditkö hakea tätä Heikin heittämään yhtä klapia? Aika niukkaa apua tuli kyllä parasilta, mutta tuli kuitenkin. Taisi olla 2 siis. Joo, kyllä ne tuossa pinossa on nätisti pinossa. se varmasti on juuri näin. Miltä tuntui? Sait aika valtavia aplodeja. Ihan hyvältä ja erityisesti otin huomioon sen ohjeen, että olen herrasmies tässä kilpailussa. Sille ohjeille valtavia raikuvia aplodeja, koska se on aina hyvä elämän ohje. Täytyy kysyä vielä Rinna, että oliko saliharrastuksesta tässä apua? No ei tainu olla. Neljä. Joo.
tuli tässä mieleen tässä näitä pilkkuja, että onneksi tämä ei ollut siinä vaiheessa tehtävänä, kun tänne haettiin kunnanjohtajaa. Se on varmasti aivan hyvä asia, mutta toisaalta tämä pino näyttää myös aika komealta ja kaikki pinothan ovat arvokkaita, koska ne arvostellaan myös sitten tällä arvosteluasteikolla, josta huomioidaan työturvallisuus, pinon kauneus ja niiden klapien kauneus ja tasapaksuisuus ja erilaisia tekijöitä. Ja helppojahan nämä koivukölkyt eivät olleet, koska ne oli tuossa kastuneet viikon mittaan ja sitten nyt ne kuivivat tässä tuosta päällispuoli, mutta ovat hyvin niin kuin erilaisia vielä tuolta kosteusprosentiltaan. Eli vaikea kilpailu kaiken kaikkiaan, mutta mitäpä sitä koivupölkkyjä syyttämään, kun oltiin kuitenkin kaikki yhteisessä urakassa. Tähän sitten laitetaan se. Nepä käyn kysymässä täältä yleisöltä, että miltä tämä lopputulos näyttää. Lopputulos on ihan hyvä. Kyllä tässä tämä Vesa pisti aika hienon pinon, mutta kyllä meidän kunnanjohtaja teki parhaan. Kiitoksia ja raikuvia aplodeita. Täältä tuli tenttiä vielä rinnalle. Kuntalaisen terveisiä. Ja mitä kannustinjoukot kertovat? Miten isi suoriutui? Oliko vaikean näköistä? Vaikean näköistä, mutta onneksi lopputulos ei ollut ollenkaan vaikea, vaan se oli oikein sujuva. Kuka tulee ensi kerralla hakkaamaan? Nouseeko käsiä? Ei kovin montaa. Yksi löytyy sieltä. Se varmasti onnistuneen joku vuosi. Pistäkää tuomaristo tiukkaan mieleen. Ja täällä tuomaristo nyt siis mittailee. Otakään kysymässä tuossa Vilho Laaksolta, että miten tämä tuomariston työ edistyy? Hyvin edistyy, loppu suoraan. Pinoja mitataan. Pinoja mitataan ja oletteko arvioineet myös laatua tässä kohtaa? Kyllä, laatu on muun. Noin, ja kaikki neljä on saaneet paikkansa tässä järjestyksessä. Noin, eli aloitetaan siinä järjestyksessä, että neljänneksi tullut palkitaan ensin ja sitten mennään kolmanneksi tulleeseen, sitten selviääkin jo voittaja ja toiseksi tullut. Ja neljänneksi tuli tänään Mikko Tuomikoski. Mutta klapikisan korkeus määrittää pisteitä, sitten määrittää työturvallisuus ja tyyli ja erilaiset tekijät, joten pelkkä pinon korkeus ei kerro kaikkea. Kolmanneksi meillä tällä kertaa tuli Rinna Ikola Luttakka. 21 pistettä. 21 pisteellä Rinna, tervetuloa lavalle ja kuntalaisten aplodeista nautitaan vielä. Ja sitten meillä selviääkin voittaja kaksikko. Ja eiköhän julisteta ensimmäiseksi tullut ensin, koska hän tulee selville ennen pitkää. Meillä voitto meni tällä kertaa vanhan Vääksyn kehittämisyhdistyksen edustajalle. 41 pistettä. Vesa Koskela, onneksi olkoon ja tervetuloa. Ja samalla kutsutaan myöskin Padasjoen kunnanjohtaja Heikki Jaakkola tänne lavalle. Lämpimästi tervetuloa. Sijoittui toiseksi pistein 34. Eli voittaja pisteet 41 ja toiseksi 34. Aika tiukka pistelasku, koska nämä pisteet menee aika nopeasti kirii itsensä loppuun. Eikö anneta raikuvat aplodit kaikille 12 minuutin supersuorituksesta. Kiitoksia ja jälleen ensi vuonna otetaan klapikisa mestaruus, mutta klapineuvos on tällä kertaa Vesa Koskela. Sen näki heti.
Mennä. Joo, se pitää.